chez moi. No niin, katsotaan. Mä eka hyppään vekeen, mä katsoin, että missä sä oot. Mä yritän osua teitsiin. Oh, niitä? Joo, tehdään niin. Kun vekka täältä ei kovin lujaa tulla kumminkaan. Vai sä et mennyt ton kaktuksen päälle. Ai ai ai. Aika mihin, miten mä oikein oon tässä? Olet kahden palmun välissä jumissa. Kato vähän. Oikeesti. Sä oot jumissa. Mä oon jumissa tässä. No, olikin tässä sitten. Aika lähelle. Oho, no niin. Ammu taakse. Oho, no niin. Wow. Aika no, mä oisin toivonut sitä, että...